mukavaa olla taas tallilla, kun on ollut pari päivää taukoa. Mä voisin mennä juttelemaan Aadalle ja Elinalle. Moi. Ai et sä ookaan enää meidän vihanen. No en mä nyt enää. Te pyysitte kuitenkin anteeksi. No hyvä, että et sä oo enää meidän vihanen. Mutta mennäänkö vaikka katsomaan Uljasta? Ehkä annetaan se rauhassa. Okei. Mut pitäisikö meidän mennä harjaamaan vaikka heppuja? Joo, mennään vaan. Nyt on hoitopäivä. Mutta pikkuhiljaa musta, Aadasta ja Elinasta alkoi tulemaan hyviäkin kavereita siitä huolimatta, että he menivätkin ilman lupaa ratsastamaan Uljaalla. Mennään harjaamaan vaikka Ramboa. Joo, mennään vaan. Rambo on niin pieni verrattuna noihin muihin poneihin. Jep. Onneksi me ollaan taas sovussa. Jep, koska ei tässä mitään niin vakavaa sattunut. Niinpä, mä oon ihan samaa mieltä. Eikä tallivuokran maksamisessakaan ollut mitään ongelmaa. Siinä oli nyt taas se tallivuokramaksu. Joo, kiitos. Hyvä kun sä oot reipas maksamaan tätä tallivuokraa. Joskus on käynyt niin, että jotkut on unohtanut maksaa sitä, niin sitten se on ollut vähän huono homma, mutta sä onneksi muistat hyvin maksaa tätä. Niin. Mutta mäpä tästä menenkin nyt. Siis sulla meni ihan superhyvin tänään Uljaan kanssa. No kiitti. Ja kiva kun aina päästään katsomaan. Ja se oli ihan sikahieno hyppy, kun te hyppäsitte sen yli metrin korkeuden esteen. No, se on ihan pikkueste Uljalle. Miksi te ette me ikinä mihinkään kisoihin? No, oishan niitä kisoja jostain vaikka kattoakin. Mutta otetaan nyt varusteet pois Uljalta. Näin, täältä satula vielä auki. Sitten Uljas tarhaan. No niin, tuppas nyt. No niin, oot siellä nyt. Mä lähden nyt Uljas kotiin. Moikka. Ai, lähet sä Siiri kotiin? Joo, kyllä mä ajattelin lähteä, joten moikka. Juu, moikka. Moi moi. Moi Siiri, miten meni tallilla? No, ihan hyvin meni. Juu, hyvä. Muuten Siiri, ootko sä kuullut tästä kadonneesta hevosesta? Siis mikä hevonen? Kun siis 2 vuotta sitten täällä meillä päin katosi semmonen hieno kisahevonen. Ja nyt sitä vissiin ollaan taas alettu etsimään. Tai kun siitä on havaittu jotain, niinku näkyy jotain semmoista. Siis en mä oo kyllä kuullut mistään meidän hevosesta. Onko siinä jotain tuntomerkkejä tai jotain? No, tässä sanotaan, että se on sellainen tummaruskea hevonen, vaalea harja ja joissain kohtaa on vähän semmoista tummaa ja joo. Minkä rotunen? No rodussa tässä ei mainita. Joo, mä tästä menenkin mun huoneeseen. Ja tiedoksi vaan ei ole nälkä. Ei. Se hevonen on Uljas ihan 100 varmasti. Uljas on tummanruskea, sillä on jossain kohtaa mustaa ja sillä on vaalea harja. Okei, nyt ihan rauhassa vaan. Ei mitään hätää, ei se varmaan ole Uljas. On muitakin tummanruskeita hevosia. Okei, täällä päin ei ole hirveästi kisahevosia, joten se on se. Mutta en mä halua luopua siitä. Se on ollut mulle 2 vuotta. Se on niin ihana. No, mun pitää keksiä jotain, koska mä en oo kyllä Uljasta ihan helpolla luopumassa. Joten nyt vaan pitää toivoa, etten saa selville, että mulla on Uljas.